Moro moro, se olisi Tande täällä. Ja nyt taas pitkästä aikaa Suomi-videon parissa. Viime kerralla homma kusi vähän siihen, että mä olin sanonut, että alkulohkosta pääsee jatkoon, jos saa 4 pistettä. Mutta kun mä pelaan noita kappeleja, siinä ei voi tulla tasapeliä, joten se meni vähän niinku siihen pieleen. Mutta tehdään niin, me kuitenkin voitettiin toi eka peli, mikä oli viime jaksossa. Niin tehdään niin, että nyt riittää enää 1 voitto näistä 2 pelistä, niin mä pääsen jatkoon alkulohkosta. Eli tosiaan, jos te muista, niin 3 peliä alkulohkossa ja 1 pelattu, 2 enää jäljellä. Ja tällä hetkellä näyttää hyvältä, eka peli voitettiin. Mutta käydään muistin virkistämiseksi vielä vähän katsomassa, että miten se peli meni. Okei, eli tosiaan rankkareilla voitettiin toi eka peli. Ja tässä on ehkä vähän muutakin tiedotusasiaa. Eli mun kanavan nimi on vaihtunut Tande HD:sta pelkäksi Tandeks. Te ootte varmaan osa ainakin sen huomannut. Ja siihen ei mitään yksittäistä syytä oo. Mutta nyt kuitenkin tällä ei tiedoksi. Mutta nyt mennään kuitenkin tän Suomi-videon pariin. Eli tässä on vielä tää meidän Suomi-skuodi. Sen isompaa esittelyä se ei nyt kaipaa, koska viime jaksossa se esiteltiin ihan tarpeeksi. Joten mennään ekan pelin pariin. Ja by the way, nyt on myös Suomi-puvut ja Suomi-logo, koska siitä tuli pientä valitusta. Viimeksi ei ollut, mä vaan unohdin sen, mutta nyt ne kuitenkin on. Sieltä pärähtää ekan vastustajan skuodi. Se on Bundesliga-skuodi. Ihan hyviä pelaajia. Paljon parempi skuodi kuin meillä. Mutta me mennään Suomen sisulla ja asenteella, joten eiköhän tää peli hoideta. Eremenko, loistava syöttö. Pukki! Pistä siitä pallo häkkiin, mutta ei saa ihan saa maalivahti käden väliin, joten hyvä oli torjunta, mutta ihan hyvä yritys. Siinä on Eremenko. Pistä sinne maalille, siinä on paikka. Ja 1-0 pistää Joel Pohjanpalo, taisi olla loistavaa peliä. Loistavasti Eremenko tuli sieltä ja Pohjanpalo pistää sen 1-0. Ei nyt. Oi, loistavaa torjunta Radetskilta. Loistavaa toinen. Toinen ihan putkeen, aivan huikea torjunta. Pohjanpalo, siitä pommi. Loistava vetoyritys oli, mutta loistava torjunta myös. Okei, 67 minuuttia pelattu. Voitais tehdä vähän vaihtoja. Eli voitais pistää Riski tänne Pohjanpalon tilalle. Sitten Hetemai vaikka tän Hämäläisen tilalle keskikentälle. Ja kokeillaan Lauri Dallavalle tonne Pukin tilalle toiseksi kärjeksi. Nyt ei saa päästää. Siis Radetski, sä oot aivan loistava maalivahti, ihan oikeesti. Sä oot niinku tän pelin pelastanut niinku ihan täysin. Nyt ei saa 90 minuutilla päästä, se olisi tosi sääli, jos nyt menis maaliin. Please, älkää vaan päästäkö. Pois vaan se. Loistavaa. Siellä on Riski vielä läpi. Katotaan, nyt olisi makeeta, jos tästä saatais maali. Pistä vielä siihen Dallavalle. Saako? Yli. How could this happen to me? I made my mistakes. Got nowhere to run. The night goes on as I'm fading away. Miten Lauri Dallavalle saa tosta tyhjästä maalista yli? Ensinnäkin se oli niin helppo syöttö. Se meni ehkä vähän eteen, mutta minkä takia se ensinnäkin liuku? Miksi se vaan pistänyt ja sit se pistää yli? Mutta joka tapauksessa voitettiin ja nyt ollaan siis varmistettu jatkopaikka. Mutta pelataan vielä toinen peli ja hypätään siihen nyt. Sieltä iski toisen pelin vastustajan skuori ja tosi erikoinen skuori. Siellä on 4 pronssipelaajaa ja kyllä me tämmönen skuori pitäisi kyllä voittaa. Ring, siitä pommi. Ring, Alexander Ring. Mikä toi veto oli? 1-0. 4 minuutin kohtaalla Ring pommittaa semmosen pommin. Maalivahti ei voi yhtään mitään. Tästä vielä uusintana nähdään, kun Ring pistelee. Siitä kun on pommia. Aika lailla sinne ylänurkkaan menee. Loistavaa. 1-0. Pohjanpalo tulee sieltä lupaavasti. Siinä on Pukilla vetopaikka. Vedä vaan. Mutta ihan hyvä torjunta maalivahdilta. Nyt on vastustajalla kohtuu hyvä paikka siinä. Mutta mä veikkaan, että jos veto tulee, Radetski kyllä hoitaa. Mutta sitä vetoa. No se siitä. Tolpan kautta menee. Tolle vedolle ei voinut mitään. Rafinha pistelee. 1-1.
Sieltä se ring taas tulee. Nyt on taas vetopaikka. Ring! Aika tulinen pommi oli, mutta vastustajan maalivahti saa näppin sen väliin. Siinä on pukki! Pukki! Lähellä on. Tilanne kuitenkin jatkuu. Sieltä tulee pohjanpalo. Katsotaan mitä pohjanpalo saa aikaan. Siinä on vetopaikka. Mutta ei mene vieläkään. Okei, Eremenkon paikka näyttää. Siitä tulinen veto tolppaan osui. Eremenko tulee taas sieltä. Nyt on tehtävä. Eremenko pistää 2-1. Loistavaa. Eremenkon kolmas maali näissä kisoissa. Ja johtaa joukkueen sisäistä maalipörssiä. Myös Alexander Ringillä ja pohjanpalolla on yhdet maalit molemmilla. Mutta Eremenko on tällä hetkellä selvässä johdossa. Ja siihenpä sitten päättyykin itse peli. Tänään meni pelit oikein hyvin, 2 voittoa, ja se tarkoittaa sitä, että nyt siis päästiin alkulohkosta läpi, mikä on tosi hyvä juttu. Seuraavassa Suomi-videossa sitten nähdään 4. välierien parissa, joten sitä odotellessa, mutta ei mulla tähän sitten oikeastaan muuta. Toivottavasti pidit tästä, se olisi mun puolesta, moi!